Tervetuloa rauhalliseen Lemmenjoen kansallispuistoon. Vaskojoen kutusuvanto on tuossa taustalla ja horisontissa näkyy kutusuvannon pää. Lähdettiin tänne puistoon tällä kertaa vähän lännempää ja pohjoisempaa kuin on aikaisemmin tänne tullut. Tultiin Angeliin ensi autolla ja sitten lähdettiin sieltä seurailemaan tätä Vaskojoen vartta etelään. Ja tarkoitus olisikin nyt pysytellä tää reissu täällä näissä länsiosissa ja ehkä kierrellä vähän noita Kietsimävaaroja ja katsoa, että miten korkealle tonne Vaskojoen latvoille nyt sitten ehditään ja mitä kautta tullaan takaisin. Unna on tietenkin mukana reissussa ja tää yö varmaan jäädään tänne jonnekin lähistölle. Ehkä yritetään etsiä tuolta mettästä semmonen Kangasjärvi, mikä siellä pitäisi kyllä olla. Mutta tervetuloa seuraamaan, jos kiinnostaa. Tultiin Kangasjärven rantaan. Laitettiin teltta tuohon vähän matkan päähän. Mä en viitti tehdä nyt nuotiota, koska toi maasto on niin kuivaa ja siinä ei ole mitään sellaista kunnollista hiekka- tai kivialustaa. Vaikka maastopalovaroitusta nyt ei varsinaisesti olekaan voimassa. Mennään kaasulla. Saat. On kyllä uskomattoman kaunista ja helppokulkusta mäntymetsää täällä Vaskojoen länsipuolella pääasiassa. Tosi kiva vaeltaa. Ollaan Vaskojoen autiotuvan kohdalla, mutta joen toisella puolella noin Lantyaivilta virtaavat vedet laskee tässä kohtaa Vaskojokeen. Tuolla oltiin silloin 4 vuotta sitten käymässä pikaisesti tuossa tuvan kohdalla.
muusi ja hirvenjauhelihalla. Pysähdyttiin syömään tämmöisen kohtaan, missä Postijoki laskee ja yhtyy Vaskojokeen. Postijokihan on tunnettu siitä, että sen veden puhtaus oli aika isossa osassa siinä keskustelussa, mitä käytiin siitä, että saako koneellista kullankaivua jatkaa Lemmenjoen alueella vai ei. Eli Postijoen vesi tulee Viessiltä ja niiltä kulta-alueilta ainakin osittain. Tästä eteenpäin siis tämän Vaskojoen veden pitäisi olla entistä puhtaampaa. Otatko säkin unnalla? Unna ottaa pientä ruokalepoa, niin katsotaan tässä kohtaa ensimmäistä kertaa vähän karttaakin. Tää reissuhan lähti liikkeelle täältä Kirkkouta-nimisestä paikasta. Tultiin Vaskojoen rantaa siitä ja Kutusuvannon kohdalla myöskin kansallispuistoon. Käytiin telttailemassa tuossa Kangasjärvellä ja tänään ollaan jatkettu tätä Vaskojoen vartta pidemmälle. Nyt ollaan siis täällä. Jatketaan tänään vielä ihan pieni matka tuonne länteenpäin. Katsotaan, jos tuolta löytyy joku sopiva yöpaikka. Huomenna jatketaan varmaan kauemmas länteen ja jossain kohtaa mennään tänne Kietsimavaaroille. Niitä ehkä olisi suunnitelmissa mennä eteläänpäin ja jossain kohtaa sitten lähteä kaartamaan takas itään. Ja takaisinpäin ehkä sitten tullaankin täältä jostain ja täältä Vaskojoen itäpuolelta. Vielä loppureissusta täytyy todennäköisesti kahlata Vaskojoen yli. Ehkä tosta mikäs toi on Sotavuomankosken kohdalta. Mutta ei nyt lyödä mitään kauhean tarkasti lukkoon. Et katsotaan kuinka pitkälle ehditään ja mihin ehditään ja miten mennään. Vai. No niin, ollaan suurin piirtein siellä, missä ajattelin, että voisi telttailla, mutta tämähän on tämmöistä koivikkoa, ei täällä ole yhtään telttapaikkoja. Nyt täytyy vähän miettiä, että jatketaanko me tätä puolta vai tuolla toisella puolellahan olisi just hyvän näköistä maastoa ja siellä mä oon joskus ollutkin, niin pieni harkinta nyt, että mennäänkö joesta yli vai jatketaanko tätä puolta eteenpäin. Hirvi meni tästä kohdasta suurin piirtein yli, kun tultiin tähän joen rantaan, niin se ei ainakaan kastunut kovin pahasti. Katsotaan miten meille käy. No joo, kyllä se hirvi vain tiesi. Siitä on ihan hyvä kahlata. Vähän se on jossain kohtaa kova virta, mutta ei tuu kuin reisiin asti korkeimmillaan vesi. Kaikki tavarat on tietenkin vielä tuolla, että ne pitää nyt seuraavaksi hakea tälle puolelle. Ai niin, ja tavaroiden lisäksi siellä on tietenkin vielä Unna. Jes. Kahlauspaikka näkyy tuolla taustalla. Ei ole mennyt 4 vuodessa muisti, vaan tässä oli just tää nuotiopaikka, missä ollaan oltu ennenkin. Ja teltta oli silloin tuolla ja laitetaan se samaan paikkaan nytkin. Onko tää Unna hyvä? Mennään hakemaan vettä.
Mennään takaisin. Nyt kun mä kalastan, niin mä otan sen verran totisesti, että mä jätän Unnan vahtimaan reppua ja leiriä tänne, koska se innostuu aina siitä kalastamisesta vähän liikaakin. Jos se toisi vähän parempaa kalaonnea. Olisi kiva saada joku ruokakala. ...32-senttinen harjus, eli juuri mitallinen hyvä ruokakala mulle ja Unnalle. Lopetetaan kalastus nyt tähän. No niin, nyt on pieni harjus saatu kypsäksi ja meillä on sen lisäksi voita, parmesaanijuustoa ja näkkileipää, niin eiköhän niistä saada ihan kiva iltapala. Noin. Huomaa, että toi koirakin alkaa olla sillä aikustunut tai aikuinen. Unnahan on jo 7-vuotias. Että kyllä se näillä vaelluksilla on jättänyt semmoisen turhan hötköilyn näillä tauoilla tai aamuisin tai iltaisin. Että aika lailla se nukkuu ja nauttii levosta silloin kun on siihen mahdollisuus. Ja sitten mennään kun mennään. Onko väsy?
No niin, päästiin liikkeelle ja tein semmoisen päätöksen, ettei lähdettykään tänään enää sen Vaskojoen yli takaisin, vaan lähdettiin oikeastaan suorinta reittiä kohti Kietsimävaaroja. Ja Vaskojoki olisi tehnyt siinä kohta semmoisen pienen mutkan ja se olisi ehkä vienyt yhden päivän enemmän kiertää sieltä jokivarren kautta. Mutta nyt tässä säästetään vähän aikaa ja ehditään sitten loppureissusta ehkä vähän olla paremmin eri paikoissa. Ollaan tällaisella varsinaisella pikatiellä, eli täällä Vuolimusalas vaaran yli menee poroaita ja siinä on tommonen mönkiäura, niin taitetaan matkaa hetken aikaa sitä pitkin. Vaskojoella taas koppeloitakin oli siinä matkalla muutama. Ei halunnut jostain syystä mennä kauhean kauas karkuun. Tän joen yli pitäisi nyt päästä. Etitään tosta vähän ylävirran suunnalta semmonen sopiva kahlauspaikka. Pysähdyttiin päivälliselle heti tämän Vaskojoen ylityksen jälkeen. Kello alkaa olla aika paljon. Varmaan jo melkein 9. On taas muusia ja hirven jauhelihaa. Tää on ihan hyvä retkiruoka kyllä ja tästä riittää aina vähän unnallekin. Paluu Stuorapokeojärvelle. Enpä olisi uskonut, että tänne tulee joskus tultua takaisin. Katsotaan joku hyvä telttapaikka ja jäädään yöksi. Tämä järvi on kyllä tietynlainen elämys. Aika kauan sitä on taas tullut katteltua. Varsinaisesti mitään ei tapahdu. Kello on pitkälti yli puolen yön, niin tarvis varmaan mennä nukkumaan. Mennään. No niin, päästiin vihdoin liikkeelle. Vähän tuulinen päivä, niin saattaa olla äänen kanssa ongelmia ja häiriötä, mutta lähdetään kiertämään tätä järveä nyt tuolta pohjoispuolelta ja
Siellä on vähän soista maastoa ja sitten siellä tulee semmonen kuin ristijärvi, niin kierretään sen ympäri ja sen jälkeen noustaan tonne vaaroille ja yritetään tänään kulkea sitten tuolla päälläkin. Tässä on hyvä tieto niille, jotka ehkä joskus täällä päin liikkuu. Tässä Stora Pokeojärven pohjoispuolella on tässä poroaidassa ihan oikea portti, eli siitä pääsee vähän helpommin läpi. Kyllähän siitä monesta kohtaa pääsee varsinkin ali muutenkin, mutta jos haluaa porttia käyttää, niin tässä semmonen on. Ei yhtään hullumpi paikka tämä Ristijärvikään. Meidän on tässä pakko vähän syödä ja tankkailla, koska sit voi olla, että hetkeen aikaan ei ole tällaista hyvää vettä tässä meidän reitillä, niin pidetään vähän taukoa, vaikka ei nyt kauheasti vielä liikuttukaan. Aivan täydellinen leiripaikka olisi tässä. Nyt vähän harmittaa, että ei olla jäämässä. Mutta jatketaan. Mennään sitten. Iso ukkometso nähtiin tuossa justiin aika läheltä. En tietenkään kuvannut, koska ei tuommoisissa tilanteissa, jos alkaa kaivaa kameraa esille, niin se tilanne menee jo vähän niin kuin ohi. Unnakin oli vähän ihmeissään. Metso on muuten mun 3-vuotiaan pojan suosikkilintu. Iskä pelkää sen ääntä. On kyllä välillä tosi vaikea kulkusta ja raskasta ja hidasta maastoa. Tässä kohtaa onkin hyvä muistaa. Mä oon jostain lukenut, että tää Kietsimävaarojen alue kuuluu semmoiseen hyvin emäksiseen vulkaniittivyöhykkeeseen kallioperältään. Ja täällä näissä koivikoissa on vähän erilaista aluskasvillisuutta ja koivut kasvaa vähän eri lailla. Ehkä tää nyt tämän perusteella ainakin vaikuttaa vähän rehevämmältä kuin sitten granuliittivyöhykkeellä, mihin taas kuuluu sitten suurin osa alueista tästä itäänpäin. Tää vulkaniittivyöhyke tulee siis tuolta Kittilän suunnalta ja kapenee täällä Kietsimävaarojen kohdalla ja jossain vaiheessa kai häviää olemasta kokonaan. Unnalle palkinto tähän asti noustusta matkasta. Vapaa, saa mennä. Jyrkkä on nyt kyllä tämä rinne tästä kohtaa, mutta maisemat on hienot. Nyt ollaan täällä Stora Pokeaivin huipulla. Täällä taustalla näkyy Lemmenjoen kansallispuisto ja sitten tuolla toisessa suunnassa, mihin nyt ei näy sieltä kamerasta, niin on Ylä-Inarijoen kansallispuisto. Se on taas Norjan puolella ja Kietsimäjoki virtaa tuossa ihan näiden vaarojen vieressä ja se on tässä kohtaa Suomen ja Norjan välinen raja. Mä en tiedä kuka on päättänyt, että näissä korkeissa paikoissa täytyy olla jonkinlainen puukasa, mutta niinhän on täälläkin. Seuraavaksi katsotaan varmaan joku lounaspaikka tosta pikkasen suojan puolelta. Täällä tuulee tosi lujaa.
moni näistä viime reissuista on jollain tavalla liittynyt Lapin kullankaivuun historiaan tai niihin paikkoihin ja osittain myös tämäkin täällä Kietsimävaaroilla. Moni on käynyt kultaa etsimässä ja vähintään yhtä moni on väittänyt sitä myös täältä löytäneensä. Jostain syystä tänne ei kuitenkaan koskaan ole syntynyt semmoista laajamittaisempaa kultaryntäystä tai kullankaivuutoimintaa. Ihan todistetusti tietenkin 1870-luvun paikkeilla Konrad Liirin retkikunta, joka myöhemmin sit löysi kultaa myös Kiifalojoelta, niin kyllä merkitsi muistiin, että he oli löytänyt pieniä määriä kultaa tuosta Kietsimäjoen varrelta ja he jatkoi siis tästä matkaa Utsjoelle ja sieltä sitten myöhemmin Ivalojoelle. Eli tämä oli sinänsä vanhempi löytö vielä. Ja sitten noitten Ranttilan veljesten, joittenka ansioksi lasketaan yleensä tai syyksi laitetaan toi Lemmenjoen kullan varsinainen löytyminen, niin heidän isä tai joku näistä veljeksistä, en nyt tarkkaan muista, niin kuljeskeli täällä Kietsimävaaroilla ja ainakin huhujen mukaan löysi täältä kultaa. Viime reissun, siis sen viimeisen, joka suuntautui tänne Lemmenjoelle, sen lopussa Kultasatamassa yksi vanha kullankaivaja niin söi lauantai-makkaraa ja kertoi mulle, että täältä Kietsimävaaroilta kyllä löytyy hyvinkin kultaa, jos sitä vain viittii tulla täältä kaivamaan. Täältä avautuu kyllä hienot maisemat tonne Vaskojoen ja Postijoen laaksoihin. Etualalla tossa näkyy toi Stuorapokeon järvi, jossa oltiin viime yö ja sen edessä vielä Ristijärvi. Horisontissa oikealla kaikkein korkeimpana taitaa olla Lantioaivi. Sitten kun kääntyy vähän tonne pohjoiseen, niin kaikkein kaukaisimmat huiput taitaa olla jo Muotkatunturin erämaata siellä. Tuossa vähän edempänä on ainakin Lauravaara. Ja sitten länteenpäin käännyttäessä tulee se Ylä-Inarijoen kansallispuisto Norjan puolella. Joo, nyt lähdettiin tosiaan kulkemaan näitä Kietsimävaaroja pitkin ja katsotaan, siellä tulisi Roavoaivi ja sen jälkeen Jäkäläpää, mutta en vielä ihan tiedä, että mihin päädytään yöksi. Alkaa sen verran väsyttämään, että lähdetään Unnan kanssa hiljalleen laskeutua täältä vaaroilta ja tuossa etualalla näkyvä pieni järvi, niin voisi olla vaikka meidän kotien syönä. Tämä kyllä kelpaa meille. Vai mitä, Unna? Onko hyvä? Harvoin on ollut vaelluspäivän jälkeen näin väsyksissä. Tää oli pitkä päivä siellä vaarojen päällä ja sitten, että toi rinkan kantaminen tonne ylös on aina vähän raskasta. Kello on nyt jotain 12 ja me lähdettiin liikkeelle ehkä pikkasen iltapäivän puolella, niin mennään hiljalleen Unnan kanssa kyllä nukkumaan.
Joo, päätettiin tähän kohtaan yksi välipäivä Unnan kanssa. Lepäillään vähän ja palaudutaan. Unnakin alkaa olla aika väsynyt ja poikki näköjään. Mutta ei se mitään, paikka on ihan mainio. Lueskellaan tässä vähän kirjaa ja juodaan kahvia ja voi olla, että tehdään jonkinlainen pieni iltalenkki lähimaastoihin. Nyt kun tässä on hyvin aikaa, niin vähän puukkoasiaa tähänkin videoon. Mä tein tässä kevään mittaan tällaisen leukun, minkä otin sit mukaan tänne reissulle. Tässä on YP-Taonnan 175 mm pitkä terä. Se on hiiliterästä 80 CRV2, jos jotain kiinnostaa sellainen tieto. Tässä on ihan perinteinen Scandi hionta ja se on kyllä tosi terävä. Tää kahva on, tässä on pieni pätkä pähkinäpuuta ja sitten tää pitkä takaosa on aikoinaan kotipihassa kasvanutta pihlajaa. Täällä päässä on messinki hela ja sinne on syövyttämällä tehty tommonen lentoon lähtevä kuukkeli, se on ihan hauska. Ja sitten tupesta sen verran, että se on naudan nahkaa, siellä on tammi lesta sisällä ja sitten tää vyö kiinnike tai kannake on tehty poron nahasta, joka on päällystetty tollasella mateen nahalla, eli se on ihan hienon näköinen. Yleisesti ottaen voisi nyt sanoa sen verran, että tollanen iso leuku on suurin piirtein kaikkeen, mihin sitä tulee täällä vaelluksella käytettyä, niin pikkasen liian iso ja kömpelö, mutta sitten taas toisaalta siinä on niin paljon semmoista omaa tunnelmaa, että sitä on kuitenkin ihan mukava täällä kantaa ympäriinsä. Noniin. Odota. No niin, nyt ollaan liikkeellä taas ja otin tosta Unnan rinkasta sen reppuosan tänne omaan kantoon, koska eilen kun pidettiin lepopäivää siinä pienellä järvellä, sillä ei itse asiassa ainakaan mun kartassa ollut edes nimeä, niin joka tapauksessa sitä siinä kierreltiin ja käveleskeltiin, niin vaikutti siltä, että toi Unna vähän kevensi jotain tassua. Eli saattaa olla, että sillä vähän oli jotain jumia tai venähdystä siinä tai jotain muuta. Nyt se kyllä painaa innokkaasti menemään, mutta ihan tämmöisenä varotoimenpiteenä niin kevennetään nyt vähän sen kantamuksia tuon valjaan. Ja sen rintapanssarin mä jätin sille sen takia, koska se panssari varsinkin suojaa kyllä hyvin sitä täällä varvikossa mennessä. Voi itse asiassa olla, että se järvi jää nyt tämän reissun kaukaisimmaksi kohteeksi lähtöpaikasta laskien, koska tää nyt taitaa olla 6. vaelluspäivä menossa ja tarvii joskus takaisinkin päästä, niin ei voi vain jatkaa kauemmas. Eli otettiin suunta itään kohti Vaskojokea. Katsotaan, josko se löytyisi tuolta jostain. On kyllä todella kuuma tänään.
Täällä suolla paikotellen ilma kyllä seisoo, vaikka tämmönen tuulinen päivä onkin. Ja vaikka on vielä alkukesä, niin ihan kiitettävästi on jo kaikenlaista hyttystä ja muuta lentävää ötökkää. Se on alimmainen Sulajoki, eli Kietsimävaaroilta virtaavaa vettä laskee Vaskojokeen. Jos mun nyt täältä jostain pitäisi sitä kultaa alkaa etsimään, niin tämähän olisi mainio paikka. Hieno virta. Saavuttiin tähän Vaskojoelle ja pidetään pieni tauko. Ei mennä joen yli ainakaan tästä kohdasta. Tossa pikkasen matkaa alavirtaan on merkitty karttaan kahlaamo, niin käydään ainakin katsomassa minkä näköinen se on. Tämä kahlaamo on kyllä ihan hyvän näköinen kahlaamo. Tää on vain kauheen koivikon keskellä täällä ja täällä on itikoitakin aika paljon. Kyllä me nyt varmaan mennään Unnan kanssa tästä yli, kun tässä kerran ollaan. Jäätiin tähän vielä kahville ja lounaalle ton kahlaamisen jälkeen ja en tiedä, se kahlaaminen oli niin mukavaa, että saattaa olla, että käyn vielä tossa uimassakin. Sai rauhassa uida. Jotenkin sitä aina ajattelee, kun on siellä vedessä, että kohta tähän tulee joku Backraft-retkikunta. Mutta ei olla siis tällä reissulla nähty ihmistä muuta kuin ihan alussa. Siinä sanotaan 100 metriä varmaan autolta, niin siellä oli joku telttailemassa. Sen jälkeen on ollut aika rauhallista. Näkyy ehkä kuvistakin, mutta nämä rantakalliot täällä Vaskojoella tässä kohdin niin on ihan upeat. Tää oli aika yllätys, en osannut odottaa tällaisia maisemia. Tämähän on muuten ollut aika matalaa tää jokivarsi ja ehkä semmoista vähän soista ja koivikkoista. Mutta täällä on kyllä maisemat kohdilla. Pari kilometriä semmoista loivaa nousua. Harvoin on ollut näin kova hikivaelluksella, vaikka kuuma on ollut aikaisemminkin.
Siikajärven tuttu leiripaikka. Alkoi olla kyllä semmonen fiilis, että ei metriäkään enää. Tultiin tänään melko pitkä matka, varmaan vähän yli 20 kilometriä, osa polutonta ja osa sitten sitä poroaidan vierusta taas. Mutta ei se mitään, vähän ehkä tylsä tulla samalle leiripaikalle, mutta tää on kyllä toisaalta niin loistava paikka, että mitä sen on väliä. Unna oli kyllä ihan pirteinä tänään, että vaikka nyt lepopäivän jälkeen tulikin tommonen pitkä rykäsy ja sillä epäilin niitä tassu vaivoi, mutta ei niitä näyttänyt kyllä olevan. Nyt se siinä vähän putsailee vai. Hyvä Unna. Hyttysiä vähän. Tosta rinkasta sen verran tässä vaiheessa. Siinä se on vähän räjähtäneen näköisenä, mutta mä ostin sen torista käytettynä. Se on Savotan toi tunturisusi, eli vähän sitä isoa 906 pienempi putkirinkka. Mutta on kyllä ihan riittävän suuri ja sit se saa ylipakattua vähän liikaakin niin, että tulee helposti otettua turhan paljon tavaraa. Tää on nyt ensimmäinen reissu, missä se, tai tämmönen pidempi reissu, missä se on mulla mukana, on se lyhyemmillä vaelluksilla ollut aikaisemminkin. Se siinä on, että sitä on tosi vaikea säätää ja saada niin kuin sopivaksi itselle. Mutta sitten kun kaikki säädöt ja kaikki remmit ja kaikki on niin kuin kohdillaan, niin sit sitä on tosi mukava kantaa. Ja sillä pystyy kantamaan siis sillä ihan miellyttävästi aika raskaitakin kuormia. Se siinä on, että se on tietenkin niin kuin tehty aika kestäväksi, eli kaikki noi remmit on aika järeitä ja sitten soljet on metallia ja sitten siellä on noita putkenpäitä ja kaikkea muuta, niin oikeastaan kaikki muu mitä täällä niin kuin on mukana, minä ja koira mukaan lukien, niin hajoaa helpommin kuin toi rinkka, eli saa olla aika tarkka kun sitä käsittelee. Mä oon tottunut niin kuin heittämään vaikka rinkan selkään sillä aika huolettomasti, mutta ton kanssa se ei ehkä niin kuin sillä ole kannattavaa. Ennemmin sit laittaa se aika sillä rauhallisesti selkään, koska esimerkiksi noissa ylityksissä, kun sen kantaa, jos on yhtään paljasta ihoa tai jotain muuta, niin siinä tekee nopeasti vahinkoa itselleen ton kanssa. Mutta kaiken kaikkiaan on siis ihan hyvä laite. Mennäänkö nukkumaan? Mennäänkö telttaan sisälle? Joo. Hyvin huomaat Unnan koko noitten silmäluomien ympäriltä on syönyt hyttyset aika paljon. Niin, onko vähän ärsyttävää? Postijoen ylitys. Siinä on vähän vähemmän vettä nyt kuin 4 vuotta sitten, niin voidaan ylittää se vähän eri kohdasta vaihtelun vuoksi.
tästä Latniaivijoesta mä sitten taas kannoin Nunnan yli, koska tää oli yhtä syvä ja yhtä hankala kuin mä muistelinkin. Eli tässä on vähän huono pohja ja sitten tota vettä on kuitenkin ihan kunnolla. Ainakin tässä kohdassa, mistä me nyt tultiin. Tuolla se mököttää. Saatiin ihan kunnon sade sit kuitenkin ja ukkostakin tossa vähän, mutta ei se mitään. Nyt on pitkän aikaa ollutkin aika hyvä tuuri näitten säitten kanssa vaelluksilla, niin välillä menee tämmönenkin. No niin. Ukkonen taitaa olla tältä erää ohi. Sade jatkuu vielä hieman ja me kuljeskellaan Nunnan kanssa täällä Vaskojoen itäpuolella tällaisessa kauniissa kosteassa mäntymetsikössä ja Vaskojoen kutusuvanto on tossa pienen matkan päässä. Me jatketaan nyt pikkasen tätä jokivartta vielä. Aika märäksi siinä ehdittiin tänään, mutta nyt ollaan tässä Vaskojoen Sotavuomankosken kohdalla. Laitettiin tähän teltta ja huomisen projekti on oikeastaan se, että mennään tosta joesta yli ja katsotaan, että tehdäänkö jotain muuta. Nythän tää reissu alkaa hiljalleen kääntyä loppusuoralle, mutta voitais vähän katsoa karttaa vaikka tässä kohtaa vielä. Tämä Lemmenjoen kansallispuistohan on ihan valtavan kokoinen ja tällä kertaa me ollaan vietetty aikaa täällä pohjois- ja länsiosissa. Käännetään vähän tätä pienempään tilaan. Noin. Me aloitettiin retki tuolta Kirkko-Outa-nimisestä paikasta Angelin läheltä ja seurailtiin Vaskojoen vartta tonne Kangasjärvelle, jossa vietettiin ensimmäinen yö. Sen jälkeen jatkettiin matkaa tänne Siikajärvelle. Sieltä seurailtiin poroaitaa, vähän tylsää reittiä tänne Stuorapokeojärvelle. Se on hieno paikka. Sitten sieltä jatkettiin ja kiivettiin tonne Kietsimavaarojen Stuorapokeoaiville. Se on näköjään 555 metriä korkea. Sieltä oli kyllä mahtavat maisemat oikeastaan joka suuntaan. Sen jälkeen seurailtiin vaaroja vähän etelään ja tultiin alas tälle pienelle järvelle, jossa pidettiin se lepopäivä. Siinä mulla oli alun perin ajatuksena, että olisi sen lepopäivän aikana käynyt ilman rinkkaa Unnan kanssa käymässä tuolla Käyräkurkkiokoskella. Se olisi kiinnostanut mua lähinnä siitä syystä, että kun joskus sitä googlettelin, niin löytyi kyllä valtava määrä hienoja kuvia käyristä kurkuista, mutta ei oikein mitään järkevää. Jostain taisi sentään pari kuvaa oikeastakin aiheesta löytyä. Mutta joka tapauksessa se jätettiin tällä reissulla väliin. Se oli ihan oikea päätös, koska Unnan tassut huoletti siinä kohtaa ja annettiin vähän lepoa sitten. Pieneltä järveltä lähdettiin sitten tänne Vaskojokea kohti ja seurailtiin Vaskojokea vähän molemmin puolin tänne pohjoiseen. Näillä main on ihan upeat kanjonimaiset rantakalliot kyllä. Täytyy myöntää, että se yllätti aika lailla. Sen jälkeen otettiin tosta vähän tollanen pikataival poroaidan vietä taas takas tonne Vaskojoen Siikajärvelle ja sieltä lähdettiin tänään aamulla
tultiin tuosta muutaman joen yli ja sitten jatkettiinkin tätä Vaskojoen itäpuolta tänne pohjoiseen ja päädyttiin lopulta tänne Sotavuoman koskelle, jossa ollaan nyt. Ja tästä olisi huomenna aamulla tarkoitus sit siirtää kaikki kamat ton joen yli, jos se vain onnistuu, ja viettää ehkä semmonen viimeinen rento retkeilypäivä sitten tässä joen rannassa jossain kohdin. Täällä toisella puolella ei kylläkään olla enää kansallispuistossa, että tässä kohtaa kansallispuiston raja menee juuri ton Vaskojoen kohdalla, mutta eiköhän siitä ihan hyvä päivä silti saada aikaan. Huomenta. Tää telttahan on nyt 10 vuotta vanha ja tää on sitä semmoista silmilon kangasta. Näähän usein vaatis sen, että tai suositeltais, että noi saumat tiivistettäisiin semmoisella silikooniaineella. Mä en oo sitä ikinä tehnyt ja ei sieltä kyllä ihan kauheasti vesipisaroita läpi tuu. Ehkä joitain yksittäisiä tuohon sisäteltan päälle kovalla sateella. Eikä sillä oikein mitään merkitystä, koska aina jos kunnolla sataa, niin mulla on kuitenkin tää märkä koira täällä teltassa sisällä. Vaskojokihan on jo tässä kohdassa vähän suurempi virta, koska siihen on yhdistynyt Postijoki ja sitten muutamia pienempiä puroja. Tästä kohdasta olisi kuitenkin tarkoitus mennä tästä yli. Mun täytyy varmaan ensin käydä katsomassa vähän ilman koiraa tai varusteita, että miltä toi ylittäminen näyttää, mutta kyllä tää vaikuttaa ihan hyvältä. Mä ajattelin siis ensin siirtää kaikki tavarat tuohon pieneen saareen, mikä on tuossa joen keskellä, ja sitten jatkaa siitä taas eteenpäin. No joo, pohja on vähän hankala ja liukas, mutta muuten ihan ok. Mennään siitä. Pari kertaa mä kävin tuossa koskessa vähän konttimassa, mutta nyt mä uskoisin, että tuolta löytyi semmonen hyvä kulkuväylä ja vien seuraavaksi rinkaan ja haen sit vielä unnan. Mennään siitä. Sen takia on hyvä, ettei ole mitään turhaa kantamista mukana tossa vaiheessa, kun tutkii, kun eihän se tällä kesällä haittaa, vaikka siellä vähän uiskin, mutta ei ole kiva, jos on sit rinkka selässä siinä vaiheessa. Rinkka saatiin yli. Unna siellä vielä olisi, eli yksi reissu jäljellä. Tässä täytyy varmaan tehdä niin, että en mä pysty Unnaa tossa kantamaan mitenkään, niin se saa nyt vähän itse uida kautta kahlata ja mä vähän autan sitä Remmin ja Valjaan kanssa. Mutta mä luulen, että se on kyllä helpompi homma kuin ton rinkan kanssa. Eiköhän se sieltä tuu. Nyt on joen yli selvitty melkein kuivana.
vähän ehkä harmittaa, koska on vähän tämmösiä turhia juttuja kyllä tästä varmaan tästä, joista parempikin kahluupaikka olisi löytynyt, jos olisi tarpeeksi kauan jaksanut etsiä, mutta onpahan nyt tultu. Eikä tässä siis mitään, nythän on kesä ja kuuma ja lämmintä eikä vesi ole liian kylmää, mutta syksyllä en kyllä tekisi tätä samaa hommaa. Ja se on jännä, että kaikki tommoset pikku kompastumiset ja kuljaamiset tuolla tapahtuu kyllä aina ilman rinkkaa, että silloin kun mä tuun rinkan kanssa, niin mä tuun kyllä tosi tarkasti ja katon niin viimeisen päälle joka askeleen, että silloin ei vain tapahdu mitään kaatumisia, mutta koiran kanssa ja ollaan ilman varusteita nyt vähän eri asia sitten välillä. No, semmoista se on. Kolme tuntia kahlausta ja tunti kävelyä. Ollaan tässä ihan Vaskojoen rannassa taas ja lähellä myöskin retken päätepistettä. Laitetaan tähän vielä kerran teltta yöksi ja kello on vähän nyt iltapäivää pidemmällä, niin mulla on tässä muutama tunti tämän päivän kalastuslupaa vielä jäljellä ja mä voisin vähän kalastella ja katsotaan semmosia viimeisiä hommia. Unnan tassut on muuten tässä vaiheessa reissua ihan tosi hyvässä kunnossa. Anturat ja ei se ole nyt enää kevennellyt askeleita eikä mitään. Sillä lailla näyttäisi voivan ihan hyvin. Tässä on nyt vain niin paljon noita mäkäräisiä ja hyttysiä tällä hetkellä, että mä luulen, että mä kokeilen sitä kalastusta niin, että Unna voisi jäädä tänne telttaan suojaan. Jääkö sä tänne? Sä voit vaikka nukkua. Pieni hauki siinä kävi muutamaankin otteeseen vähän tarjolla, mutta onneksi se päästi irti aina tuossa nostovaiheessa. Mä sitä oikein olisi halunnutkaan. Tämä vaellus alkaa olla aika lailla lopuillaan. Istuskellaan hetki tässä vielä Unnan kanssa nauttimassa näistä Vaskojoen maisemista, mutta aamulla heitetään näille hyvästit ja lähdetään tosta Angelia kohti. Tää on ollut hieno reissu. Päällimmäisenä tästä ehkä jää mieleen tää älytön rauhallisuus, mikä täällä on. Ei olla nähty ketään sitten sen lähtöpäivän ja ihan ensimmäisten metrien, mitä tällä vaelluksella astuttiin. Varsinaisia sellaisia huippukohtia ehkä aika vähän tai semmosia erillisiä nähtävyyksiä, mitä täältä nyt voisi mainita. Tietenkin sieltä Kietsimävaaralta oli hienot maisemat. Vaskojoen kanjoni oli upea, mutta parhaimpana ehkä jää sitten kuitenkin mieleen näin jälkikäteen ajatellen se päivä, mikä vietettiin sillä pienellä järvellä siellä Kietsimävaarojen kupeessa, se niin sanottu lepopäivä, niin se oli aika rento meininki silloin. Hyttysiä ja ötököitä niin yllättävän paljon ei ole aikaisemmin ollut näillä alkukesän vaelluksilla kyllä läheskään näin paljon. Et se ehkä semmosena pienenä miinuksena. Muuten on ollut ihan loistava reissu. Saa nähdä, koska taas lähdetään Unnan kanssa retkelle. Tai koska kuvataan semmonen. Mut hei, kiitoksia jos oot
katsonut tänne asti. Ei kai siinä mitään.